Morjesta! Tänään on vähän erilaisempi video. Tässä on joku tämmönen juttu. Tämmönen. Siis mä esittelen näitä mun juttuja, mitä täällä on joku kana skeittilaudan kanssa. Otan mä tää hatun pois. Kun mulla on tää hattu, niin otan tän pois. Noin. Mutta täällä on siis kaikenlaista kokoelmia. Täällä on jotain mun piirtämiä kuvia, mitä mä oon piirtänyt. Ja sitten täällä on... onks tää koni? Tämmönen. Pitää sitä tarkentaa, mutta mulla on elppari jossain ja sitten tämmönen. Juu. Ja. Ai Janina. Jipi. Niin sitten tämmöstä ruoalauta. Tämmönen kana. Mut sitten täällä on miten mun näkis näin jotenkin syvemmin. Ja sitten täällä on rontti, tämmönen kissa. Tämmönen. Sitten tämmönen. Sitten mulla on Elfbar vesimeloni tällä hetkellä, mutta mä en jaksa hakea sitä. Se on jo mulla jossain takin tosta varmaan. Niin mä en jaksa hakea sitä. Joku tämmönen. Sitten. Siis mä ostin sen Puffista ja... Siis mä en tajua, mä maksain 15 €. Niin se oli vaan joku... Sitten täällä on joku tämmönen kana. No sitten täällä on... Tää varmaan joku joku ananas sitruuna. Lepakkomies. Ei kun tää oli minkä mä luin. Mulla on. Siis mä olin vaan silleen, kun mä halusin sen Elfbar vesimelonin, mutta en mä sit tiedä. Ja tää on. Täällä oli joku kielihyyppä. Puhuttaako tää sätkää tai jotain? Kato, juomabileet. Siinä on energiajuomaa, juo varmaan megaporsea. Ja sitten täällä on näitä mun pieniä kiviä. Eli... mitä nyt... Oho. Täällä on kaikkea mun rullalautaa ja... Kaikkea tämmöstä hippookin on. Tää vähän... Tää on hieno Fantan logo. Joku akuankka. Tai mikä on. En tiedä mikä lienee. Joku vaippaliini on ilmeisesti. Tämmönen, mitäs täällä on vielä joku tämmönen sirkushattu. Tää ei varmaan mene mulle ihan päähän, mutta... Mitäs täällä on vielä joku tämmönen. En tiedä kuka ukkeli tuossa kuvassa on. Mutta joku kummiski. Mut tämmöstä. Tykkään aika paljon noista figuureista ja tämmöstä. Niin. Katsotaan onko sitten myöhällä tulee Elfbar-testiä. Ja herkkuvideo. Perhede.
Mutta joo, nähdään tänään vielä lisää.